Moikka! Mä olen Manner-Miia, hevoshieroja Etelä-Pohjanmaalta Nurmosta. Mä olen toiminut alalla jo 17 vuotta. Hevosia kannattaa hieroa jo ennen kuin niissä huomaa mitään sen kummempaa hoitotarvetta. Hieronta toimii ihan loistavasti myös ennaltaehkäisevänä hoitomuotona, jolloin pystytään paremmin vaikuttamaan jo mahdollisesti tuleviin ongelmiin. Silloin kun se lihaksisto on hevosella kunnossa, niin hevonen on hyvä tuulinen, se voi paremmin ja se tekee myöskin todella mielellään sit meidän ihmisten kanssa yhteistyötä. Ihan pieniäkin asioita päivittäin huomioimalla pystyt itse paljon vaikuttaa siihen, minkälaisessa kunnossa hevosesi lihaksisto on. Esimerkiksi harjaamalla hevonen hyvin huolellisesti joka päivä on aivan loistava konsti. Siinä samalla pystyy sitten myös tsekkaamaan, ettei ole tullut mitään ruhjeita tai haavoja. Varusteiden ei tarvitse olla kaikesta kalleimpia ja hienoimpia, mutta niiden pitää aina olla sopivia. Muista myös huolehtia siitä, että tulee putsatuksi ne varusteet käytön jälkeen, niin se lika ei jää hiertämään sitten hevosta seuraavalla käyttökerralla. Kannattaa panostaa riittäviin alkuverkkoihin ja treenin jälkeen loppuverryttelyyn. Treenin jälkeen voi sitten vielä tehdä hepan kanssa venytyksiä esimerkiksi porkkanan tai jonkun muun sopivan herkun avulla. Näin talvisaikaan muistathan, että tila, mitä käytetään hevosen hieromiseen, tulisi olla vedoton ja se pitäisi olla myös pakkasilla muutaman asteen plussan puolella. Hevosen tulisi olla kuiva ja pääosin puhdas ennen hieronnan aloittamista. Ennaltaehkäisyn lisäksi hierontaa käytetään osana suunnitelmallista treenaamista tai esimerkiksi kuntoutuksen tukena. Jos hevonen on sairas, niin sitä ei voi hieroa ja se tulisi aina siinä tapauksessa tarkastaa eläinlääkärin toimesta. Silloin kun me ollaan vuorovaikutuksessa hevosen kanssa, niin me vaikutetaan meidän koko olemuksella siihen hevoseen, vaikka me ei aina haluttaisikaan. Hevonen on hyvä lukemaan erilaisia viestejä meidän kehosta ja joskus se meidän viesti voi vähän vääristyä, jos meillä on esimerkiksi erilaisia kiputiloja meidän kropassa. Tämä meidän keholla viestiminen saa vähän lisäpuustia silloin, kun me ollaan ihan suorassa kontaktissa siihen hevoseen, esimerkiksi taluttaessa, ratsastaessa tai ajaessa. Hyvässä tasapainossa istuva ratsastaja voi jopa auttaa vähän vinoaa hevosta suoriutumaan tehtävästään paremmin. Jos siihen ratsastajan kehoon on esimerkiksi tippumisen seurauksena tullut jotain vinouksia tai epätasapainoa, kuormittaa se ratsastaja huomattavasti enemmän. Jos se hevosen käsittelijä, oli hän nyt sitten ratsastaja, ohjastaja tai joku muu henkilö, on ihan jatkuvasti vinossa, ei se hevonenkaan pysty suoristumaan aivan kunnolla. Ja tällöin me ei hevosen säännöllisellä hieronnallakaan päästä ehkä aivan toivottuun lopputulokseen, vaan meidän pitäisi hoitaa myös se ihminen. Mä itse käytän kraniosakraaliterapiaa ihmisten hoitamiseen ja olen huomannut, että toi lempeä menetelmä palauttaa sitä ihmisen omaa tasapainoa toimii ihan loistavasti eläinten käsittelijöillä. Lisätietoja voit käydä kurkkaamassa tuolta mun nettisivuilta.